Moikka, me tultiin nyt tervehtimään vuoden 2013 Ahlasta jämmää Terttu Saukkoa. No terve! Kiva, kun me saatiin tulla tän sun synnyinsairaalaan. No, kiva, kun tulitte. Mitä tuntuu olla vuoden 2013 Ahlasta jämmää? No kiitos. Se nyt ei kauhean erikoiselta tunnu, kun tässä on jo ollut kaikennäköisenä ämmänä elämänsä aikana, mutta ihan mukavaa, että on Ahlastenkin ämmä. Yhten ansion oli siinä se, että toi laitettiin se Ahlasten murre siihen esille. Niin mistä sait se kipinä siihen? No se alkoi sillä tavalla, että kun mä lähdin nuorena Ahlasista Lappeenrantaa 55 vuotta sitten, täällä ei ollut nuorilla silloin mitään tekemistä, niin mä menin sinne Karjalan murteen pariin ja mä päätin silloin jo sitten, että mä en rupee sanoa mie enkä sie. Ja mä en kyllä sanonut, kun joskus ihan vahingossa ja unissa, niin mä säilytin Ahlasten murteen. Ja sitten yleensäkin niin oli kauhean mukava, kun siellä vieraassa paikassa sattumalta kuuli joskus, että joku puhui niin kuin tätä Länsi-Suomen murret, Rauma tai Pori. Ahlasten murret ei tullut kyllä esiin. Se säilyi minulla yli tämän 55 vuotta, mitä mä siellä oleilin. Mä tiesin, että Ahlasten murre on sillä lailla erikoinen, että olin lukenut sattumalta jostakin kieliopista, että tämä on Suomen ainoita murteita, missä kuuluu murteeseen D. Ja se niin kuin sitten se lähti oikeastaan siitä, että mä pidin tätä murret niin sellaisen erinomaisen ja harvinaisena ja ajattelin, että siinä saadaan, kun tätä tuodaan nyt esille ja tallennetaan tässä nykyaikana, niin saadaan niin kuin Ahlasta siinä sivulla sitten esiin ja siitä se sitten alkoi. No mitäs sitten se murrepiiri syntyi? No murrepiiri syntyi sillä tavalla, että mä yksi kaunis kerta kaunis päivä marssin työväenopiston rehtori puheil, Timo Koiviston puheil, ja sanoin, että eikö mekin saatais Ahlasiin murrepiiriin. No se sit saatiin, mut sillä ehdolla, että mä rupesin itse vetäjäksi. Ja siinä sit toimin 8 vuotta, ja sinä aikaan me murrepiiriläisten kanssa tehtiin tämä murrepakina kirja Lintu lentää, missä on ansiokkaasti tallennettu vanhoja tapoja ja perinteitä ja otettu terävästi kantaa nykyajan tapahtumiinkin, kuten esimerkiksi euroon ja kyläkaupan katoamiseen. Ja vastapainoksi elämää, niin sä opiskelet? No joo, opiskelen kyllä. Mä aloitin jo minun äitini eläes työväenopistossa avoimen yliopiston Suomen historian peruskurssia. Ja siitä sitten se alkoi ja mä olen sitä jatkanut pikkuhiljaa ja vähitellen ja omaishoidon ohella ja kaiken muun tämän eläinten hoidon. Niin viime kevään sit sain suoritettua tämän humanististen tieteiden kandidaatin tutkinnon 23.5.13. Ja vielä meinaan, tai olen tässä alkamassa, että jatkan edelleen Turun yliopistossa Suomen historiaa syventäviä opintoja ja olen siellä maisteriseminaarissa. Yritän jotakin sitten tässä tehdä muutama lähivuoden sisällä. Ja sitten verkko-opiskelut, niitä harrastan sitten, koska se on helppoa, ei tarvitse lähteä mihinkään kotoaan. Ja tällä hetkellä olen alkanut taidehistorian ties kuimonenne kerran, että kun se on yksi sivuaine. Et vaikka sitä ajattelee, että se nyt siinä on aika lailla työlästä sekin, että täytyy lukea, tutkia paljon kirjoja. Et tänäänkin hain kirjastossa kassillisen paksuja kirjoja. Ja katsotaan nyt, mitä siitä sitten tulee. Et kaiken mun ohella tässä ei paljon ole aikaa, mutta aika on, niin sit en kerkeä niinku hummailee. Mitä muut sitten tähän Ahlasten ämmään niinku elämään kuuluu? Tällä hetkellä. Niin. No tällä hetkellä mut rupeen taas kohta harrastaa avantouintia, että siitä saa virkistystä. Että onneksi nyt nuorisoseura teki sen avannon tuon Putajan rantaan ja aina se sieltä sitten esiin ilmestyy, kun tulee talvi. Että sitä harrastan ja Facebookiikin vähän ja sitten
yritetään pitää tätä Ahlasten trulliperinnettä sillä tavalla esille, että aina laskiaisen sitten on kyläraitilla niinku vähän larppaamaan. Mitä terveisiä sä haluat lähettää Ahlasten tupiväelle? No sellaisia terveisiä, että on ollut mukava katsella näitä teidän tuupejanne ja jatkakaa samaa tahtia, että kyllä täältä aihetta löytyy. Ja siitä voitte olla kyllä kiitollisia, että täällä Ahlasissa on tällaista toimintaa nykyisin. Että siitä, silloin kun mä olin nuori, niin ei todellakaan ollut yhtään mitään. Että tää oli siis niin karmea paikka asua nuorelle ihmiselle, että minäkin olen 18-vuotias, että mä lähdin hippulat vinkuen täältä. Ja 55 vuotta sitten kesti, tai 45 vuotta ennen kuin sitten palauduin takaisin. Ja huomasin, että tämähän on hirveän elävä kylä sekä vanhuksille että nuorille ja lapsille.